Munkkimaanantain ideana on laskea munkit. Eli tässä mulla on rinkeleitä, pieniä rinkeleitä ja sitten pipareita. Mutta ideana on se, että onnenkantamoiset tosiaan lasketaan ja erilaiset, että mulle kävi tämmöinen ja tämmöinen tuuri. Ja sitten voidaan myöskin jakaa toisille näitä munkkeja. Mutta sen jälkeen kun mä oon syönyt nämä munkit tai rinkelit, niin sen jälkeen keskityn kertomaan win-win-win tilanteesta, joka on paljon mielenkiintoisempi kuin tämmöinen perinteinen munkkien eli lahjojen laskenta. Meikäläisen iso munkki tai tämmöinen win-win-win on Chica, eli tämmöinen pieni koira, joka asuu naapurissa emäntänsä Emman kanssa. Mutta koska Emmalla on joskus vähän vaikeuksia liikkua, niin usein käyn ulkoiluttamassa, ja myös Ari käy, mun mieheni Ari käy ulkoiluttamassa Chicaa. Eli Chica toimii meidän personal trainerina. Ja kun Emma menee jonnekin muualle, matkoille tai lääkäriin tai jonnekin, niin sitten hän tuo Chican hoitoon. Ja hän on monta kertaa yöllä hoidossa sillä lailla, että Ari hakee Chican illalla lenkille ja sitten Chica nukkuu täällä sohvalla. Ja sitten minä vien aamulla Chican kotiin Emman luo. Eli järjestelystä hyötyy ennen kaikkea Chica, joka saa ulkoilua ja sitten kotona rapsutusta ja täällä rapsutusta. Ja sitten siitä hyödytään me Arin kanssa, koska meillä on tämä personal trainer, joka pakottaa meidät kävelemään koiran ilmallakin ulkona. Ja sitten Emma saa apua koiranhoitoon. Eli kaikki hyötyy. Täällä Portugalissa, jossa me asutaan, lähes jokaisella pihalla on koira tai useampiakin koiria. Ja tietysti tekisi mieli hankkia itselleen täälläkin koiran, mutta koska meillä on toi naapurin Chica, joka aina sitten haukkuu muita koiria tai tekee hajuanalyysejä, niin meidän ei tarvitse hankkia kokonaan omaa koiraa. Eli varsinkin vanhemmille ihmisille tämmöinen lainakoirasysteemi onkin aika hyvä. Ystäväni Sirpan suru oli suuri, kun häneltä kuoli 3 koiraa. Ne oli kyllä kaikki vanhoja koiria peräjälkeen. Ja hän ei halunnut hankkia uutta omaa koiraa, koska ikä on yli 70 ja tytärkin asuu täällä Portugalissa. Joten on mukavampi lähteä pitemmiksi ajaksi tänne Portugaliin, kuin jäädä koiraa vahtimaan kotiin. Ja niinpä hän myöskin rupesi nuoren henkilön koiravahdiksi, jolloin tämä nuorempi ihminen pääsee kouluun tai työharjoitteluun. Eli tämmöisiä kytkyjä on tosi tärkeää etsiä, koska niistä on iloa kaikille osapuolille.